Tervetuloa tänne videon pariin. Tällä videolla lähdemme piirtämään tuosta suunnitelman pohjalta lopullista teknistä piirustusta. Tässä työvaiheessa tarvitaan seuraavia työkaluja. Kynä, harppi, tai jos sinulla ei ole harppia, voit käyttää myös esimerkiksi maalipurkin pohjaa tai jotain muuta pyöreää sopivan kokoista esinettä. Sen lisäksi tarvitaan tietenkin teräsviivain, suora kulma, joku joustava rimanpätkä, tässä tapauksessa käytetään tällaista pleksisuikaletta, ja sitten joku varmasti suora kappale, millä voidaan piirtää sitten pitkiä suoria linjoja. Ja tietenkin kaikkein tärkeimpänä joku, millekä piirretään. Tässä tapauksessa käytämme ihan tavallista rakennuspahvia, suojapahvia. On halpaa. Me ollaan nyt tehty tähän perussuunnitelma, vähän tämmöistä karkeaa ideointia, jossa on määritelty, että laudan pituus on 900 mm tuo pituus, 250 mm laudan leveimmästä kohdasta ja 300 mm on tuo levein kohta nosesta taaksepäin. Ihan ensimmäisenä tälle paperille on piirretty laudan keskilinja ja sen molemmille puolille viivat samansuuntaisesti sille etäisyydelle, mikä on laudan levein kohta. Ja molempiin päihin, noseen ja teiliin, tietenkin viivat sitten sinne, minnekä tuo dekki tulee päättymään. Ja nyt seuraavaksi piirretään tästä sitten 300 mm päähän tästä noseesta sen laudan leveimmän kohdan merkit tuonne, jotta saadaan sitten piirrettyä se kaari sinne oikein. Otetaan sitä varten tuosta viivain. Ja tietenkin kynä. Ja siellä on 300 mm. Ja piirretään sama merkki myös tänne toiselle puolelle. Tuohon ja sen jälkeen niiden väliin sitten tuosta. Ja tämän jälkeen sitten piirretään tänne noseen ja teiliin tarvittavat säteet sitten tuon harpin avulla. Seuraavaksi piirretään sitten täällä laudan nosepäässä tuo noseen vaatima kaari tänne. Me ollaan nyt määritelty, että se sopiva kaari on säteeltään 69 mm ja säädetty se valmiiksi tänne harppiin. Ja kaari piirretään sillä tavalla, että laitetaan ensin kynänkärki tarkasti tuonne tekin kärkeen ja sitten tuonne keskiviivalle tuo harpin keskiökärki ja sen jälkeen piirretään siitä noin puoli ympyrä. Näin. Tähän voisi tosiaan nyt käyttää sitten myös sitä maalipurkkia tai jotain muuta pyöreää esinettä, eli harppia ei ole pakko käyttää tässä vaiheessa. Kas noin. Ja seuraavaksi sitten toistetaan samaa tänne teilin puolelle. Täällä ollaan määritelty, että se on 46 mm tuo säde ja piirretään samalla tavalla tännekin tuo kaari. Ja nyt sitten tämän jälkeen päästään piirtämään nuo pitkät kaarilinjat laudan kummallekin sivulle. Ja nyt kun ruvetaan piirtämään sitten näitä isompia kaaria, siihen on hyvä käyttää esimerkiksi vaikka tällaista pleksirimaa. Tai sitten vaihtoehtoisesti myös tasalaatuinen puurima, jossa ei ole oksankohtia, toimii varsin mainiosti. Riman kanssa kannattaa käyttää myös kaveria apuna. Kuitenkin ennen kuin päästään tuolla rimalla piirtämään noita pitkiä kaaria, olisi hyvä molempiin päihin piirtää ohjausviivat, joihin tuo kaari loppuu. Ja tässä kohtaa piirrämme molempiin päihin nyt 30 mm päähän viivan. Ja siellä tuo risteyskohta on se, mihinkä otamme tuon kaaren piirroksen sitten tuolla rimalla. Ja seuraavaksi päästään sitten piirtämään tuolla rimalla nuo dekin kummankin syrjän kaaret. Tässä vaiheessa kaveri on oikein hyvä apuinen. Hei, kameramies! Ja tässä kohtaa oleellista on nyt se, että täällä leveimmän kohdan sivuviivalla tuo kaari tulisi mahdollisimman tämän sivuviivan myötäiseksi, että tänne ei muodostu jyrkkää kulmaa. Ja loppu on oikeastaan lähinnä fiilistä, miltä se näyttää. Ja siihen kohtaan paukautetaan tuosta viiva.
Ja sen jälkeen piirretään samantyyppinen viiva tänne nosen puolelle. Ja nosen puolella tuo kaari on tietenkin aika paljon jyrkempi, joten siellä on hyvä käyttää sitten limaa esimerkiksi niin päin, että se on aavistuksen perä. Jyysempi. Ja täälläkin sama homma, eli täällä olisi hyvä tulla mahdollisimman tuonne viivan myötäiseksi ja täällä tuonne leikkauspiste. Noin. Kiitos. Ja seuraavaksi sitten päästään leikkaamaan tästä sapluunasta tuo puolimalli irti ja sen avulla sitten piirretään tuohon lopulliseen mallinteeseen tuo oikea muoto. Ja seuraavaksi oleellista on tässä leikkauksessa se, että kummastakin laudan päästä leikataan täsmällisesti keskiviivan mukaisesti, jotta tuo kohdistaminen mallinteen päälle olisi huomattavasti helpompaa. Sen jälkeen kun on saatu tuo sapluuna leikattua, sen sapluuna avulla pystytään piirtämään tuohon tarvittavan mallinneen päälle täysin symmetrinen dekin muoto. Ja tuo mallinnehän tarvitaan sitä varten, että sillä pystytään sitten tuo varsinainen dekki muotoilemaan täysin symmetriseksi. Tähän mallinneeksi olemme valinneet 4 mm koivovaneeria ihan sen takia, että se on taipuisa ja silloin se on helppo sitten laittaa tuohon valmiin dekin päälle ja piirtää ja jyrsiä sen avulla sitten tuo dekin muoto. Sapluunalla piirretään tähän vanerille nyt tuo oikea muoto sillä tavalla, että tänne laitetaan tuo sapluunan nosepää täsmällisesti tähän mallinen vanerille piirretylle viivalle ja tehdään sama tänne teilin päälle. Ja tähän päälle kannattaa nyt laittaa tosiaan jotain painosmittoja tai sen voi myös teipata kiinni. Ja sen jälkeen lähdetään sitten ihan lyijykynällä piirtämään täältä varovasti, ettei tuo paperi pääse taipumaan, niin tuota dekin ääriviivaa. Sen jälkeen toistetaan tämä sama tänne toiselle puolelle, mutta käännetään vaan sapluunapaperi toisen päin. Sen jälkeen kun on saatu tämä mallinne piirrettyä, niin tämä sahataan irti tästä ja viimeistellään nuo reunat. Ja sen jälkeen se on valmis käytettäväksi sitten tuon varsinaisen dekin viimeistelyn ja muotoiluun.